No mä kävin ensin katsomassa, kun kaverit aloitti sen ja sitten mä jäin sinne salille, kun mun mielestä näytti tosi kivalta ja se oli kaiken näköistä ja saa vähän lyödäkin. Mä voitin just tässä viime vuoden alussa naisten SM-mestaruuden, vaikka mä oon vielä juniori. Mä oon kyllä sitä aika ylpeä. Mä reenaan aika usein viikossa, oisko noin 5-6 kertaa ja aika rankkaa reeniä ja tosissani. Menestyä ja näyttää mallia muille. Kilpailutahto kaikilla ja se voiton tahto. Vasen maksa. Mä oon harrastanut monta vuotta tanssia, mutta nyt se loppuu, koska nyrkkeillä tuli aika paljon lisää. Mä oon aika temperamenttinen ja äkkipikainen ja yleensä aika iloinen. Käyn Kalevan lukio täällä Tampereella ja mä oon toista vuotta siellä. Vaikea kysymys. Iso. Kerran me vaan eletään.